toisella puolella Koskela ja pelaa pallon keskelle. Sieltä löytyy potkossa. Känsällä keskellä. Pallas on siinä myös. Ja sieltä Toro nappaa pallon. Löydetään Juhani Pennanen Koskelalle. Pääsi aikuisten rytmiin paremmin. Kemissä sitten 24 Ouluun, HC Ouluun, Pallas. Eli yli 10 vuotta sitten Hedman jo esiintyi. Kyllä varsinaan siinä kunnolla nyt pallo omille. Noka. Tuli siis Ouluun on lainalla tuolta Kufo Academy Sportsista Kamerunissa. Viime kaudella 20 ottelua GPK-paidassa. Pallo on kunnolla otetta saa. Ravina. Noka. Koskela. Noka. Takaisin. Hän laittaa pallon sitten keskikentälle. Sieltä löytyy Noka. Kyllähän Oulu on vienyt peliä. Noka pelaa alaspäin. Sveitsiläinen on ollut molemmat ajoilla. Tökkölä. Tiputtaa alaspäin ja Noka. Ja maali se. Keskikentällä Noka. Tänään kumpi. Noka. Pennanen. Ravinha. Ja siinä Bulatkulova laittaa prässiä. Ja nyt. Mutta nyt sitten taas linjat löytyy. Siinä on kyllä ammottava väli toisaalta tuossa. Hyvä katko GPK:lta nyt keskellä. Känsälä olisi siellä Valkson kentällä. Nyt tulee sitten lisää minuutteja. Ja onnistuukin siinä. Noka. Hyvä kästi menossa, mutta sieltä ei luokkaan nyt pääse vaan. Noka onnistuu tämän katkaisemaan. Tästä tulee GPK. Mutta menee vähän ahtaaksi sitten Noka.